Tänään on vietetty yhden 100-vuotiaan syntymäpäiviä ja Vilma on soittotuntiossa. Vilma soitti siellä. Vilma oli viikko sitten Sudbury Music Festivalissa ja sitten niin suositeltiin sinne provinssiin soittamaan ja hirmu kiireinen viikko ollut, kun Vilma on siinä tanssihommassa mukana ja koko viikko oli hirmu. Suoraan koulusta suunnilleen vietiin sinne ja sitten esityksiä Plus de Artissa. Oli aika raskasta mullekin, kun se oli sitten aina 9:30 vasta pääsi sieltä. Eihän se heti uni tule. Tässä ollaan nyt tässä lähimetässä vaan kävelemässä lauantai-iltana, kun aika lämmintä, mutta sitten kuitenkin varjossa ihan kylmä. Tässä on itse asiassa täällä metässä kaikista lämpimintä. Ja se on toi, missä Vilma käy aina lumi laskemassa mäkeä. Tänä vuonnahan siinä ei lunta ollut juuri yhtään. Tuolla on vettä ihan hirveästi joka paikassa, kun tää on satanut 2 päivää. Tänään vasta aurinko rupesi paistelemaan ja tuuli vielä kuitenkin aika kylmästi. Mutta kyllä se kevät tänne on huhtikuun 13 jo tänään on, niin ja kyllä on se edellä Suomeen verrattuna kuitenkin. Etenkin kun ei ollut sitä lunta. On kyllä ihan henkireikä tämä metsä tässä vastapäätä, että näin äkkiä pääsee tänne hyvin erämaa tunnelmiin. Tää on, niinku, on suota ja on kivikkoa ja tämmöistä surkeita koivikkoa. Tää on ihan kiva. Täällä on vaikka vaan kävellä. Kaupungin äänet kuuluu ja kuitenkin on ihan keskellä metsää. Saat nähdä, tuleeko marjavuosi. Paljonhan tässä on tätä mustikkavarpua, mutta ei tiedä, että miten se sitten tekee. Ei se varmaan 2 vuotta peräkkäin kyllä tee, että näinhän se vähän niin kuin menee. Roskia on täällä ja lasinsiruja joka paikka täynnä, että on vähän sitä ärsyttävää. Muuten tämmönen kevät meillä. Kiireinen, hektinen, hyvin vastakohta sille, mitä se oli vaikkapa 3 vuotta sitten, että oli niin hirveä lockdown joka paikassa, että semmoista se aina on.